tai siis ensimmäinen kokonainen päivä Tokiossa alkaa. Hell yeah. Toivottavasti mun ääni kuuluu kunnolla tämän maskin läpi, vaikka mulla on paskaa tämä mikrofoni tässä kännykässä kamerassa. Siitä se vaan johtuu. Me ollaan Riksulin kanssa herätty viime yönä 4 ja 5 aikaan, kun Suomessa kello oli 10. Jolta silleen, enää ei väsytä. Ei ole nukuttu kuin 8 tuntia koko tämän 24 tunnin aikana. Enää ei väsytä, ja siitä asti me ollaan oltu heräillä, ja kello on nyt 10. Kello on 10. Että vittu jee. Tänään me lähdetään vähän etsiin Weibo-kauppoja, kun me nyt ollaan täällä Ikebukurossa. Näkyy pelkä rappukäytävä. Ikebukuro on täällä tässä takana kohta. Talojen takana on Ikebukuro. Väsyttäis vähän se, mut ei silleen mumi väsytä. Vähän sellainen. Olispa nukkunut vähän paremmin. Me lähdetään tästä etsiin Weibo-kauppoja. Kassin tavaraa ja heti loppurahat. Tultiin hotellille hakemaan lisää rahaa. Lisää fyffee! Ja siis mä nyt heti näytän tän. Rapina ASMR. Vittu tyttö, ranma, kissa, paita, koossa, L. Ja tää oli ainoa siellä kaupassa tai siinä hyllyssä tätä mustaa ranmapaitaa. Ja tää oli mun koossa. Mä oon silleen, truly meant to be. Mä en nyt rupee muuten näyttää näitä ostoksia, mutta mä sain tuurilla tällaisen IQ-julistelehtisen tästä Stage Playsta, missä on Nekoma ja Fukurodani, mun lempijoukkuet ja mun kärmepoika. Uff, uff. Tästä tulee vaan tällainen animu kringu vitun vlogi, mut ihan sama. No se kuulostaa hyvin kringulta, kun sä sanot kringu. Mun lempiväri on musta. Niinku melkein kaikki mitä mä nyt oon ostanut on pinkkiä. Sit vittu pestään meikit pois ja työdään vähän kaljaata ja chillataan ja vittu nukkumaan ehkä. Kello on 1. Me vedettiin ihan pienet päikkärit silleen, joo, tullaan takaisin hotellille, nukutaan pienet päikkärit ja jatketaan sitten soppailuun. Me nukuttiin silleen 10 asti, puoli kymmenen asti, 5 tuntia päikkärit. Joo. Ihan kevyet päikkärit oli. Vittu. Korkti.
Älä kuohua yli. Ei se kuohu yli. Kuohus vähän sen. Kuoh. There's my boy. Oh. With his boyfriend.